Moi. Tämän iloisen musiikin saattelevana tutustumme systeemiin, jota en ollut itse koskaan pelannut ennen kuin nyt tässä käyttöön ottaessani, säätäessäni, eikä ole varmaan kovin moni muukaan, ainakaan Suomessa. Epoch-valmistajan Super Cassette Vision. Ja kasettilamereille pettymykseksi todettakoon, että tämä ei ole oikeasti kasetteja, vaan Japanissa tätä karttia on kutsuttu nimellä cassette, josta on varmaan sitten valunut myös Suomeen se tapa kutsua sitä kasetiksi, joka se ei ole, mutta ei mennä siihen nyt. 84 vuodelta konsoli, ja tausta oli sellainen, että Epoch oli tehnyt tämmöisen Cassette Vision-nimisen laitteen 81 vuonna, ja se meni ihan hyvin kaupaksi Japanissa. Markkinat ei ollut hirveät, mutta kuitenkin se oli varsin yksinkertainen laite. Ja se sai ihan hyvän markkinaosuuden siellä, mutta sitten tuli Nintendolta ja Segalta uudet koneet, ja piti kiireellä väsätä sitten tuota noin seuraaja, ja se oli sitten Super Cassette Vision, mutta vähän kävi huonosti, siinä oli vähän liian kovat kilpailijat, ja ei siitä sitten oikein tullut mitään, että näin sitten tämä jäi varsin tähdenlennoksi. Julkaistiin kyllä myös Ranskassa, mutta ei koskaan sitten tuota noin sen enempää Euroopassakaan, ja pelejä tuli 30, joista noin puolet tuli sitten Euroopassa, mutta ei ole koskaan tullut vastaan, ja nytkin olen ollut tietoinen toki, että näitä on, ja seuraillut eBaytäkin välillä, mutta tämä pelkkä kone boksattuna, siis laatikoineen, on ollut jotakin 300 euron luokkaa tai jotain, mikä nyt on sellainen raha, mitä en ole halukas käyttämään johonkin, vaan selvittääkseni, että mikä joku obskure laite on. Mutta nyt taas pitää mainostaa tuota Facebookin Japanese Retro Game Market, niin sieltä irtosi tämä laite 160 plus sitten posti ja alvi Suomessa, niin tuota kahdella pelillä laatikoissaan kaikki, mikä oli mun mielestä tosi sopu raha, joten sitten ostin tämän. Tässä on harvinaista kyllä, niin RGB-lähtö suoraan, mitä oikein mainostetaan paketissakin, että 128 spriteä ja RGB-lähtö. No, se piti piuha itse rakentaa, ja sen takia mä en ole vielä täysin tyytyväinen tuohon synkin laatuun, se välillä räpäyttää, niin kuin ehkä näette, mutta luulisin, että päästään kuitenkin peluuttamaan. Ja mulla on tässä 4 peliä, ja niihin mennään ihan kohta. Sitä ennen haluan sanoa vielä sen, että multa on nyt tultu ihan niin kuin tosi elämässäkin kysymään, että ootko ajatellut, että laitat Patreonia tai jotain pystyyn näiden videoiden takia, niin en laita. Mutta jos nyt haluatte jollain tavalla tukea sitä, että peuhaan näiden retrolaitteiden kanssa ja teen näitä videoita, niin nyt siihen on erinomainen tilaisuus, eli tämä meidän Retro Rewind -mesenaattihanke. Sitä on vielä vajaa 3 viikkoa jäljellä, ja vielä puuttuisi 5000, että saadaan se lehti tehtyä, niin sieltä voisi pistää nyt sitten itselle ja lahjaksi tilauksia tulemaan, niin saadaan tehdä lehteä, mutta nämä Pelataanpa videot pysyy ilmaisina, se vähän mainostulo, mitä V2 kautta tulee sille, että julkaisen pikkasen aikaisemmin, niin se saa riittää, koska omaksi ilokseni näitä teen. Mutta loikataanpa nyt sitten näiden pelien pariin, ja aloitetaan tämmöisestä kuin Wheelie Racer. Nyt tässä on näkynytkin jo pikkusen, mutta koitetaan vielä pelatakin. Näin. Täällä on siis 2 kilpailusarjaa. Amateur ja Pro. No, ehkä otamme Amateur. Ja sitten pitää painaa starttia. Tässä on tosiaan, osa napeista on tuossa konsolissa toi Select, tuommoinen numeronäppäimistö, ja sitten tässä ohjaimessa on 2 nappia ja tämmöinen tikku. Huomattavaa on myös se, että tämä ohjain on niinku todella pieni, ja johto on varsin lyhyt. Eli näkee siitä, että on niinku japanilaiselle yleisölle tarkoitettu pieniin tiloihin lähelle telkkaria asennettavaksi. Sama hommahan on esimerkiksi tosiaan Nintendo Famicomissa, että ne piuhat on kiinteet ja tuota sitten on varsin lyhyet. Tämmönen ylhäältä päin kuvattu. Jaha,
Sitten vähän räjähdettiin. Okei. Mikähän tää pakollinen musisointi tässä oli? Näyttää ihan... Sinällähän tää nyt niinku on vähän kökkönen näin, mutta tuota noin ihan pelattava. Ei tässä mitään isoa ongelmaa ole. Tällä on aika vähän... Hui. Tuleekohan taas räjähdys? Ei nyt vaan spinnailla. Tällä aika vähän näytti olevan autopelejä. Pole Position 2 olisi. Se tietysti vähän kiinnostaisi, mutta... Mutta en sitä nyt nähnyt tuolla. Siis kun tässä tuli tää Wheelie Racer ja sitten toinen peli tuli mukana ja sitten ostin pari peliä, kun ajattelin, että se on mukavampi, ettei tätä ihan kahden pelin varaan tarvitse mielipidettä koneesta muodostaa. Olisiko tuolla nyt semmonen paikka, missä saisi... Jes, tankkaus onnistui. Mutta sitten tuleekin taas räjähdys. Olisiko tuossa AMA-tekstin vieressä toi... Elämien määrä sitten. Ehkä aika jalomielisesti, jos tuota näin. Jaha, sitten tuli yö. Haa, vähän vaikea on. Oliko niin, että tota, tää toinen nappi oli... Joo, toi jarru. Jarru toi toinen puoli. No, olisi pitänyt taas tankata. Pitäisi tajuta, että kun toi leviää tollai toi rata, niin siinä on mahdollisuus saada sitä. Eli olisiko nyt sitten tuolla? Ei sit tietenkään. Jee. Yeah. Tuliko New York City? Aha, Challenge Africa. No, sanottakoon, että aika miellyttävä vaikeustaso sen puolesta, että ei ainakaan lannista heti alkuunsa. km/h nyt vaan. Äsken meni kovemmin. Ehkä se johtuu tästä maastosta nyt sitten, että... Aha, ohituksesta kuuluu tommonen ääni oikein. Tuleeko räjähdys vai räjähdys? Joo. Se väheni viiteen, eli noin niin kuin elämät. Olisi kerran näköjään pitänyt luottaa omiin taitoihin, se ottaa se pro. Ja räjähdys. Ai ai. Ollaan Tansaniassa jo. En tiedä. Voisi ehkä olla, että toi luritus ei olisi tässä joka kerta. Sekalaista kalustoa osallistuu tähänkin maastoralliin kyllä. Ja ne on tosiaan kilpailijoita, että ohittamalla ton kuormurinkin, niin saa ränkkiä lisää. Räjähdys. Kuinka mahtaa käydä? Loppuuko elämät ennen kuin...
Okei, Botswanassa onkin nyt poikkeuksellisen huono keliolosuhteet. Se on sanottava, että vaikka tämä ohjain on niin kuin semmoinen, että en oikein uskaltaisi antaa kenenkään pelata tällä, koska tuntuu, että tämä voisi niin kuin hajota koska tahansa, niin tämä on aika hyvä. Tosi tarkka tämä, tarkat kontaktit. Mutta ei tämä, niin kuin, tämä tekninen ylivoima ei varsinaisesti niin kuin pursua tästä pelistä, että joo, 128 spriteä, mutta mitä sitten, että no, on tämä niin kuin varhaisten Nintendo-pelien näköinen ehkä. Ja enemmänkin sitten Commodore 64. South Africa. Oi oi. Mihin seuraavaksi? Eurooppaan. Nyt ehkä tuntuu siltä, että ne ei välttämättä ole ratkaisevasti erinäköinen. Rom. Lähteeköhän tää Romaniasta tää? Ja räjähdys. Kaksi elämää. Noinkohan tällä päästään Euroopan läpi. Tiedän, että osakatsojista toivoo, että ei päästä, koska tää on hieman maistuu jo puulta, mutta pyritään nyt vetämään tää suoritus loppuun ja katsotaan, mihin se riittää. Sen ymmärtää tankata. Tässä on, kuulkaa, ruvetaan kohta olemaan pistesijoilla. Ja puurunko ja räjähdys. Räjähdys. Mikä on ZRH? Mitähän maata toi nyt niinku markkeraa? Ai ai, nää on nyt pahoja, kun tulee räjähdys välittömästi. Oliko siinä? Oi oi, ei päästy Euroopassa nyt loppuun asti, mutta huikea jännittävää tämä oli. Tai sitten ehkä ei. Joo, Wheelie Racer. Ensimmäiseksi autopeliksi varmasti ihan kiva. Mutta ei ehkä tällä kokemuksella enää. Seuraava. Super Soccer, joka on sitten tuota peliin asti siirtyessään kuistunut ihan vaan socceriksi, eli jalkapalloa. Vakiokatsojan Lemikselle terveisiä. Ja tuota, sama homma taas. Amateur tai pro. Ja nyt se amateur oli äsken niin tylsää, että ehkä me otetaan nyt pro. Ja sitten ehkä, no niin, ehkä alkaakin jostain. Kumpi mä olen? Selitetään nyt ensin se. Ehkä mä oon Japani. Vai? Tapahtuuko tälle? Joo, kyllä mä niin kuin näköjään olen. Toi. Joo. No sittenhän me vaan... Se olisi ihan kiva tietää, kumpaan päin tyy pelata. Mä oletan, että tuolla on mun. Joo. Ehkä. Tää ei ehkä ole nyt ihan... niinku liukkain pelaamani futispeli. Hop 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 hop. Aha, free kick. Kuka vetää? Minä näköjään.
Tämä kuvakulma sinällään jännättää vähän samanlainen kuin sitten paljon myöhemmin Kick-Offissa. Ja on tietysti monta muutakin peliä, mutta en ole ihan hirveästi jalkapalloa pelannut. Kuhnelosalla International Soccer, ja sen oli silleen sivulta päin kuvattu. Ja hyvin samanlaisia Lego-ukkoja esiintyy tässäkin. Mutta hidas tempoisuus vaivaa kyllä. Noi meni tonne. Nyt minä hänen niin kuin jalkapallon säännöistä mitään tiedä, mutta saiko tuolla olla ukko venailemassa? Ja missä mummo elää nytte? Noni. Heitto. Tää ruudun vieritys tuntuu olevan vaikeeta tälle kasettivisiolle. Koska se on tämmöstä jynkytystä koko ajan. Sen kävi tuonne pienimmäisen tragedia, että toi kaveri katkesi keskeltä. Sai onneksi sitten jalkansa takaisin kuitenkin. Vetoja! Okei, sovitaan, että se ei ollut siellä. Mitähän toi pistemarkkeeraa, kun... Onko se keskushyökkäjä vai... Koska se ei tunnu niinku noudattava lainkaan sitä, mikä ukko mulla on ohjauksessa, koska se aina ottaa sen niinku palloon lähimmän tyypin. Tää voisi olla ehkä kaksin pelinä hauskempaa. Vahva ehkä. Hauskan näköinen toi ukko, kun se juoksee suoraan ylöspäin. Jolta voisi yrittää ottaa palloa poiskin. Sitten jossain vaiheessa siirtyy näköjään tuohon maalivahdin ohjaukseen myös. Ja se menee vähän haastavaksi, kun ei oikein tiedä ketä ohjaa. No, siellä se on. Ei tääkään nyt... Vähän samanlainen luritus kuin siinä rallipelissä virallinen epäonnistumislaulu. Ai ai. Nämä erilaiset potkut ei vielä täysin auennu mulle. Vai onko vaan yksi? Vetoja. No mitäs nyt sinne podcast? Ei oikein toimi tää kyllä. Se, että tämmönen niinku yleinen kankeus. Toi on paras asento, kun ukot juoksee tolla tavalla. No niin, nyt. Jotenkin nyt se olisi helppo tehdä se johtopäätös, että tämä äänipiiri ei ole niin kuin tämän laitteen vahvimpia ominaisuuksia. Oliko siellä? Oliko? Ei. Goal kick. Le Fou. Niin, pistä liikke. Harva tiesi, että pallo pitää tuommoisen äänen, kun se lentää. Nyt. Ei. Mä saan niinku tilanteita tohon maalille, mutta viimeistely puuttuu. Ääk. Onkohan siellä ketään siellä alhaalla? Ei sieltä tule... Noni. Ei. Ja siellä taas. No, mä uskon, että tästä pelistä on nyt nähty se, mitä tässä on nähtävissä. Otetaan
Odotetaan muuta, koska tämä ei ole kauhean hauskaa. Kankee. Ei sinällään täysin kelvoton, mutta kankee jalkapallopeli. Ja sitten olisi Elevator Fight, mikä ei varmastikaan millään tavalla ole inspiroitunut pelistä nimeltä Elevator Action. Ja taas pitää painaa selektiä. Ja äskeisestä oppinen aloitamme suoraan Pro-tasolla. Koska siihen varmasti vaikuttaa todennäköisesti vain elämien määrään. Että. Nyt oli selvästi laittu sävelystyöhön niin kuin enemmän vaivaa. UFO-mies tuli sieltä. Ja alieneita. Tosta hyppää, tosta ampuu. Asia kunnossa. Niin mä en pysty vissiin. Joo, pystynkö mä loikkaamaan tosta tonne? Nähtävästi en. Miten niitä sitten tulee niitä? Ei kun tossa on niinku seinä. Joo, mä voin tässä loikkoja välissä, mutta tossa tulee sitten näkymätön seinä. Missä se hissi nyt on? Huomioiden, että tämä on elevator fight, niin on hyvin vähän näitä elevatoreita nyt. Olisiko toi nyt tulossa tänne? Noniin. Ai! Nyt otetaan luulot pois. Jaha, nyt mä oon täällä. Pystynkö mä jotenkin niinku... Ohoni. Jes, pääsin ohi tosta. Noni. Pääsin minäkin nyt suolaamaan jonkun. Ja siitä sulle. Tähän on aika hankalaa. Sitten kaksi kerralla. Tosta putoo läpi ja sitten saa turpaansa. Noniin. Ja taas kun alkaa... Ei, jatkuu sen tässä samasta paikasta. Tässä ei tahdo taas toi synkka oikein pysyä. Oli vaan vaikea löytää tätä... Tai siis löysin pin-outin tähän, kyllä tähän kaapeliin, mutta sitten en oikein, että pitäisikö sinne laittaa tai vastusta väliin tai muuta, että se pysyisi paremmin. Niin tein sitten vaan piuhasta piuhaan ja selvästi voisi olla parempi laatuneenkin, mutta voi olla, että ei tule ihan hirveästi tähän koneeseen palattua. Paitsi CRT:llä kyllä toimi, siis kuvaputkit kyllä ihan hyvin, ei mitään. Nämä on ronkeleita nämä tallentimet. Väärä nappi. Jotenkin niinku pitää... Hui! Noni. Game end! Tämäpä oli virkistävää. Kokeillas... Onko se yhtään helpompi se? Amatöörimalli. Vähän paremmat musat tässä kuin noissa aiemmissa. Vain vähän, mutta kuitenkin. Jotain pitää, niinku tohon pitää mennä tolleen viereen seisoon, että sit se hissi tulee. Koetaan mennä mahdollisimman alas eikä jäädä nyt ollenkaan. No, tuossa on nyt vähän paha tilanne. Aha. Mä aina vahingossa painan tuota hyppynappia. Siitä sulle. Jyristellään tänne alas saakka. Tosta menee läpi. Hui, mikä kamala tuolla. Joo, kun menee tohon noin odottelemaan, niin sit se tulee se hissi. Mut mikä onkaan tämä kammotus? Nyt tää oikein harjoitella tää hyppyjuttu. Boing. Se ei nyt onnistunut. Tämä vierii nyt pitkälle. Tää oli nyt se nappi, mistä pippuroidaan. Noin. Mutta mites tosta nyt sit pääsee yli? Selvästikään ei tällä menetelmällä. Jääkö mä nyt mulla on kuusi elämää vielä.
Mikä näitten funktio on? Sai jotain. Okei. Eli tässä on niinku jotain syvällisempääkin. Tää on aina näin kuin... No näissä nyt jopa joissakin on ohjeita, mutta ne on enimmäkseen japaniksi, niin se... Se ei sit niinku hirveesti auta. Alan kohta uskoa, että tosta ei pääse tolleen. Joo, ja 5 elämää. Antaa ihan älyttömän määrän elämiä. Mutta, no niin. Ei tää peli oo... Ei tää oo huono peli. Tämäkään. Vähän sekava. Mutta kyllä tää olisi varmaan ihan pelattavissa. Mä laitan toiveeni siihen, että toi viimeinen on hyvä, joka mulla on tuolla. Koska mulla on syy uskoa siihen. Dipittäin, totesi Passasen Pertti Vainaa. Huomasin, että tälle on käännetty Boulder Dash. Niin sehän nyt piti sitten tietenkin pistää ostain. Mites me tuota... Samat hommat taas, Amateur ja Pro. No nämä Amateur on ollut kyllä nyt superhelppoja, mutta ehkä näin. Ja tämä on tosiaan ihan First Star Softwarein tekemä veto. Ja tästä mennään, sieltä se tulee. Mutta tämä tyyppi ei näytä yhtään siis Rockfordilta. Muutenhan tää on tosi tuota noin niin identtinen. Ja musiikkia sit samoin ei tunnu olevan minkäänlaista. Nyt tuolta tulee... No, toi nyt oli ihan tyhmä virhe. Ja takas alkuun. Selvästi tästä on niin kuin tosiaan, voi päätellä, että tämä äänipuoli tässä ei ole mitenkään kauhean hyvä. Ja nyt siellä taas Boulder Dash-veteraanit huutaa, että länssillä ei pelaa kuin Messin ja tänne, mutta on vähän kauan, kun on pelannut tätä viimeksi. Tullaan romauttamatta noita niskaamme tuosta. Noin. Nämähän nyt on vielä helppoja, kun ei ole mitään. Sanoi hän ja kuoli välittömästi, mutta ei ole vielä mitään vihollisia näissä, niin sen puolesta. Muutenhan tässä ei ole tosiaan toi yllättävää, että toi päähahmo on vaihdettu tuommoiseksi. Ehkä siinä on ajateltu, että vetoaa enemmän paikalliseen estetiikkaan, mutta eipä se tätä pahenna. Tää on tosi niin kuin responsiivinen. Toimii ihan... Kontrollit toimii hyvin ja... Menee just sinne menee ukko kun pitäisikin. Se mulla on sitten... Niin, 12 piti kerätä ja... No joo. Sitten taas virhe. Joo, eli 12 piti kerätä ja 12 mulla oli tossa. No, onneksi tää... Amatööriversio antaa niin... ruhtinaallisesti... noita elämiä, että... Kohta tulee taas se hetki, kun kuvitellaan, että osataan tätä peliä ja sitten kuolokorjaa. No, siinä olisi jo 12. Joten... Noin.
Päästäisikö kakkoskenttää? Ei päästä, kun toi tippuu päälle tosta. Noin. Ja jo nyt pystyn sanomaan, että tämä on selvästi paras peli tästä kasasta. Niin kuin ihan, että hands down. Oi oi. Onkohan tää ihan välttämätöntä? Jee, kakkoskenttä. Joo, tämä toimii. Mutta tässä kun nyt tätä pelailee, niin kyllä pikkuja niinku valkenee, että minkä takia tää ei oikein tää konsoli lähtenyt, että järjestinköhän itteni muuten jumiin tänne nyt. Voi kyllä. Että jos niinku ainoa silleen oikeesti hyvä peli on tota niin kopio Kuusnepan pelistä, niin tai porttaus, ei kopio, tämä on ihan virallinen. Niin, kyllä sinne vähän ollaan argumentit hukassa, kun Nippendolla oli kumminkin kauhiasti laatua ja Segalla samaten kolikkopelejä ja muuta. Että ei toistanut Super Cassette Vision edeltäjänsä menestystä. Jaha, no siellä on nyt sitten semmoinen vihuliainenkin. Ei häiritä sitä millään tavoin. Noin. Tosiaan tähän se pelikokoelman kartuttaminen sinällään, jos haluaa. Teinkö mä nyt taas sen saman? No tein tietysti. Niin, ei olisi sinällään, jos haluaisi vaikka kerätä niin kuin full setin, niin tässä on jo ihan hyvä prosentti näistä peleistä. Niitä on 30 tosiaan, mutta ei se ehkä ole se vaivan arvosta. Mutta tää on aina hauskaa niin kuin löytää tämmönen joku systeemi. On ollut tietoinen kyllä pitkään, mutta ei ollut tosiaan tullut semmoiseen hintaan tarjolle, että olisi halunnut ostaa. Niin nyt tämä sitten on. Ja ehkä tähän ei tule palattua. Ehkä myöhemmässä vaiheessa sitten, jos tulee vastaan joku peli, se Pole Position 2 niin ehkä kiinnostaisi tällä, mutta näin muuten. Muuten niin saanee olla tuolla hyllyssä aika pitkälti. Joskus ehkä johonkin yleisötapahtumaan sitten pelattavaksi. Että muut saa myös tämän pois bucket listiltään. Joo, tällaista. MSX2 kyseltiin tulossa. On kyllä tulossa. Ja juotosvideoita kyseltiin. Niitäkin on tulossa, kunhan tässä nyt silmityn pitää. Olen jotenkin päässyt ikävästi räjähtämään totaalisesti toi mun säätöpisteen, joten se pitää ensin järjestellä sen kuntoon, sinne mahtuu edes ihminen sekaan. Sitten kun se tapahtuu, niin sen jälkeen. Mutta kiitos taas kivoista kommenteista, peukuista ja tilauksista. Siellä on 1200 tilaajaa niin ihan tossa noin. Se olisi makea tasaluku sekin, vaikka en suoranaisesti mitään hyödytä, mutta näkyvyyttä. Joo, ensi viikolla taas jotakin. Katsotaan, mihin rahkeet riittävät. Moi moi!